Tunteroinen, sano. Katsotaan. Mitä mieltä olet? Ilmettä hei. No. Tukevahko. Ei muuten kesätauko on. Nyt täytyy alkaa vetää hirveä treeni. Mistä? Tuutko lauantaa treenaa? Joo, miksi tulis? Silloin mä lähden kyllä. Videosankari. Tulee urheiluruutuun tänään. Katso urheiluruutuun. Kuka on tämä tipin tulevaisuus? No joo, ei. En mä kasvaisu vaan. Mä oon niin paljon vettä mun kanssa sen takia. Mua ainakin närästäs. Mä oon ollut viikon nälissä. Älä nyt. Ai niin, se on sitten kun vatsa turpoo, kun ei oo saanut ruokaa. Niin, sama kuin vietnamilaiset, nekin on lihavi. Mä oon saanut viikkoa ruokaa. No, kato nyt. Se on vaan... Thank you.
11 jo. Mitä? Ai missä? Ketä teet oli siellä? Kyllä vaan ketä. Minä ja Pistelijä. Kuka siellä on? Se on muuten tietysti tuossa videossa on myös ääni. Mut en mä oota, kato, mun mielestä se on... Siitä tulee syöpä, se on ruman näkö. Mistä tulee syöpä? Auringosta. Tuo oli hevyä. Hevyä. Kuulitko, Mika heitti vähän aurinkojuttu. Näin se on ihan sattu. Tulee syöpä. Julkaistiin. Katso sua. Älä nyt oo mulla paniikissa. Ja toiseksi se vaan säätä, luulta, että pitäisi nyt saada kameraa. Paitsi mä yleensä olla aamulla sä pelaat. Se on turhaa, se on ajan hukkaa. Sä voisit käyttää sen pingiksen pelaamiseen tai esimerkiksi lukemiseen koulussa. Saisit koulussa vähän parempia numeroita. Mika, koska ei susta mikään ammattilainen, tuoks se sit kiva olla. Tuo on kämmenä, että Axel on pysynyt. Ei ole mitään muuta kuin X-lasku. Nähti. Kyllä sä olit niinku pienessä puskeessa. Milloin? Sä alkoi juttu into. Milloin? Ja kun tuli joku video, siellä oli joku hyvä nähäinen eukka, niin kyllä sun lähti tekstiin taas. Siellä ei ollut missään vaiheessa. Täällä on taas se puoli niin sulla. Kuinka se oli Jeskulla oikea? Ei, kyllä sieltä tuli, kun me videot katsottiin, niin kyllä sä heitit vähän. Tulis vähän hevyä? Tuli. Ei tullut mitään. Me katsottiin ensin Paul Hoganin. Ei, se on vaan se on vaan. Ei, se on vaan se on vaan.
Thank you.
tarkoittaa sitä, että se lähtee korkeammalta, menee tuosta vaan. Selvästi erottuvia.
kuule. Mä voisin kuule kokeilla kyllä tätä. Mut kuule, kuinka mulla ei ole rähnää taas mukana? Pistä ylös. Se on 90. 90. Selvä. Mitä on määrä paikassa?